Moikka! Mä lupailin jo varmaan pari viikkoa sitten postausta semmosesta koko pään letistä, mutta mä en oo saanut sitä aikaiseksi, tai no itse asiassa mä yritin jo kerran, mutta mulla on tää Canonin lainakamera nyt käytössä, niin mä en sit osannut oikein tehdä sitä, niin nytten uusi yritys. Elikkä mä oon tehnyt jo kerran videon siitä, miten tehdään tää otsaletti, elikkä tää tapahtuu aivan samaan tapaan. Aloitus. Otetaan tämmönen osa hiuksia, jotka jaetaan 3 osaan. Tehdään kierros normaalia lettiä. Ja sitten otetaan aina koko ajan vähän lisää hiusta tänne mukaan. Näin. Voitte katsoa se aikaisemman videon, jos tää tuntuu epäselvältä, että miten tää aloitus tehdään. Mä en jaksa nyt selittää sitä kauhean tarkkaan. Mulla on vähän kiire, kun mä oon lähdössä työkaverin luokse viettämään iltaa. Mutta tosiaan joka kierroksella aina vähän lisää hiusta mukaan, niin se on se perusjuttu tässä ranskalaisessa letissä. Toivottavasti nyt näkyy hyvin. Vaikeintahan tässä koko pään ranskalaisessa letissä on se, että tonne niinku taakse, kun ei tietenkään luonnollisestikaan kovin hyvin pysty itse näkemään, niin sitten ei ole varma, miltä se näyttää sieltä takaa, ja muutenkin vaikea tuolla takaraivon kohdilla tätä lettiä tehdä. Mä teen yleensä aina tälleen kädet näin päin mahdollisimman pitkälle tätä. Niin pitkälle kuin vaan kädet yltää. Nyt se näyttää tuosta alusta tolta. Sitten pitäisi ruveta vaihtamaan käsien paikkaa toistepäin, että tää käsi tulee sitten täältä yläpuolelta. Näkyyköhän sieltä nyt oikeasti yhtään mitään taas? Tuntuu vähemmältä kuvata tälleen, että näytän vaan takaraivoa, mutta toivottavasti sinne nyt näkyy. Tää nyt on vähän vaikeeta muutenkin, kun normaalisti mä tietenkin katon peiliin samalla kun mä teen, niin saa nähdä mitä tästä tulee lopun. Mä nyt kyllä teen tälleen päin.
Sitten vaan ihan normaalia lettiä tää loppuosa.